Tällä kertaa perehdymme katkuvalistimen salaisuuksiin. Tämä on täällä kaupungin talon naulassa. Paremminkin se sopisi eduskuntaan. Tämän info on väärin, kerron nyt totuuden tästä. Tämä on imuroiva laite, johon valtuutetut laittavat takkinsa ja se katkuvalistin ottaa siitä analyysinäytteen, joka johdetaan tänne tähystyslaitteen sisälle. Ja näistä stereokiikareista katsotaan analyysi. Ja johdoilla voi ottaa eri kytkentöjä ja se menee eri mittareihin, jotka analysoivat sen hajun. Tässä on esimerkiksi oppikaasut, siellä näkee ihmisen oppimistason ja täällä on valistustaso. Siinä näkee sen, kuinka valistunut ihminen on ollut takin kärryistä päätellen. Mutta tässä varsinaisessa tekstissä on harhauttavia tietoja. Täällä sanotaan, että tämä on Bonkin katkuvalistin. Ja se on opetuskone, joka tehosti oppimista stimuloimalla aivojen limbisiä järjestelmiä tuoksujen avulla. Mutta totuus on, että tämä lähetti jo silloin 1800-luvun lopulla langattomasti tiedon keskukseen. Tämä on voimakas radiolähetin. Täällä takaosassa on gigahertsin taajuiset kelat ja vahvistinputki